tervetuloa Eläkeliiton Uudenmaan piirin 50-vuotisjuhlaan. Aloitetaan juhla avaussanoilla, jotka lausuu piirin puheenjohtaja Matti Keskitalo. Ole hyvä. Niin, hyvä juhlaväki, kutsuvieraat, Eläkeliiton edustajat, niitäkin on täällä. Tervetuloa tähän Eläkeliiton Uudenmaan piirin 50-vuotisjuhlaan. Kiitos Matti puheesta ja lämpimistä sanoista. Seuraavaksi estradille toiminnanjohtaja Anssi Kemppi. Mutta arvoisa juhlivan piirin johto, hyvät kutsuvieraat, juhlaväki, Eläkeliiton puolesta minulla on ilo onnitella piiriä sen täyttäessä pyöreät 50 vuotta. Hyvä juhlaväki, on kiitosten aika. Haluan kiittää kaikkia jäseniä, yhteistyökumppaneita ja muita sidosryhmiä siitä, että olette olleet kulkemassa yhteistä taivalta piirin matkassa kuluneiden vuosikymmenten aikana. Ja nyt me päästään kuulemaan Hyvinkään yhdistyksen laulajia. Kalliolle, kukkulalle, rakennan minä majani. Joo, Tommi Vasakari, UKK-instituutin johtaja. Alkuun näin mun puolesta myös onnittelut piirille. Musta on äärettömän miellyttävä tulla tällaisiin tilaisuuksiin, jossa yhteiskunnallinen vahva toimija täyttää vuosia. Teette hienoa työtä. Nyt päästään taas nauttimaan musiikista. Ja lavalle saapuu Hyvinkään orkesterin jousikvartetti. Seuraavaksi kukitetaan piirin toiminnassa ansioituneet henkilöt. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, Aila Parikka. Vuorossa on piirin 50-vuotiskävelykampanjan yhdistysvoittajien julistaminen. Ja tässä laskenta tapahtui sellaisella tavalla, joka multa meni pikkasen yli hilseen, ja siitä Raimo nyt sitten kertoo tarkemmin, että menee sitten varmasti oikein. Tervetuloa. Minulla oli ilo tutustua henkilön nimeltä Antti Kähönen, joka on siis erittäin hyvä näyttelijä, mutta sen lisäksi myös todella hyvä valokuvaaja. Just kävin katsomassa hänen näyttelyn Lohjan kirjastossa. Aivan uskomattoman ihania ja kauniita liikuttavia kuvia luonnosta Lohjanjärveltä ja Puujärveltä. Mutta tästä kuvaamisesta sen verran, että mä olen siis ammatiltani lehtikuvaaja ja tehnyt eräälle suurelle yhtiölle yli 60 vuotta töitä. Ja teen edelleenkin koko ajan, työskentelin, koska nämä kaksi pupillia toimii vielä. Ja mulla on sitä paitsi erittäin hyvä opaskoira, mikä haukkumalla näyttää minne päin mä suuntaan sen kameran. Mutta nyt mä olen tehnyt tähän seuraavaan ohjelmaan varten semmoisen kuvakoosteen. Eli seuraavaksi päästään tällaisen keskusteluohjelman pariin. Seuraa keskusteluohjelma nimeltä Lukulampun alla, jonka kaikki varmaan sieltä ohjelmasta osasi myöskin hienosti lukea. Hienoa, että olet täällä meidän juhlassamme. Lämpimästi tervetuloa. Psykologia on tehnyt mittavan uran nimenomaan mielenterveysseuran, eli nykyiseen Mieli ry:n toiminnanjohtajana. Haluatko kertoa siitä jotain? Mä aina esittelen itseni sillä tavalla, että mulla on niin kaksijakoinen elämä. Mä oon töissä poliisissa, vankilassa ja mielisairaalassa. Ja sitten mulla on tämä toinen puoli, mä oon töissä yliopistossa lääkintöhallituksessa ja mielenterveysseurassa. Eli tämä mun työura on kertynyt hyvin osa opettamista aloista.
Ja mä oon siitä kiitollinen. Mä oon monella tapaa tavannut siis hyvin voivia ihmisiä, huonosti voivia ihmisiä. Siitä välistä on pitänyt löytää joku toimeentuloketju. Mielenterveysseura työ oli erittäin haastava ja monella tapaa opetti mielenterveyttä, sen yhteyksiä moniin elämän alueisiin. Tuossa oli teidän 50-vuotis symbolilause lähellä ihmistä. Mun työ on ollut lähellä ihmistä. Mielen asioista uskalletaan puhua ja paremmin vai uskalletaanko? Onko siinä edelleenkin häpeää? On ja ei. Nuori polvi puhuu äärettömän nopeasti ja helposti monista eristä vaikeista asioista ja panee sinne someen kaiken maailman asioita. Et nyt on herännyt tavallaan semmoinen, että ihan kaikkia ei pitäisi kertoa. Siis monella tapaa mielenterveydestä aika rohkeasti puhutaan, mutta edelleen henkilökohtaisella tasolla, perhetasolla mietitään aika pitkään, kerrotaanko siitä. Meillä on täällä karaoke-voittaja paikalla. Jouko Saarinen. Me valmiitoisimmeko lähtemään pois kesken kaiken ystävän? Miksi kohtalo ainut kesto on, kesto tuokioon? Silloin huirin punaisen, annoin tuhannen. Sen vielä saan sulle antaa merkiksi rakkauden. Tuoda sydämen, huiris punainen. Kasvussani on sua odellen. Sellainen oli punainen huivi. Ja nyt kun päästiin musiikin makuun, niin kutsutaan lavalle harmonikkayhtye Sirmakat. Se ryhmä muodostui ihan kivasti ja nimi oli kaikista vaikein, mikä tulisi. Mutta se oli sitten Sirmakat ja nimihän perustunut. Se on tuolla Rajanpinnassa, niin kutsutaan harmonikkaa Sirmakaksi. Joo, sieltä se on lähtenyt. Otetaan ensin lavalle Matti Keskitalo, Ritva Niemi ja Harri Andersson. Tulisitteko tänne lavalle? Kiitos. Olen miettinyt paljon, että mitä sanoisin, mutta päivä alkaa ja juhla alkaa olla aika lopuillaan. Ja nyt mä haluaisin vaan sanoa, Matti, sulle, että lämmin kiitos meidän kaikkien puolesta tekemästäsi työstä yhdistysten ja piirin hyväksi. Kaikkea hyvää, kaikkea parasta sun elämääsi, kun siellä varmasti törmäillään näissä kuvioissa. Omasta puolestani Matille kiitoksia siitä, mitä ollaan tässä tämä pari vuotta toimittu yhdessä ja on ollut turvallista olla sun kaverina hallituksessa. Erittäin helppo toimia ja toivotaan oikein hyvää vapaaherran päivää sulle sitten jossain vaiheessa, kun sinulla se alkaa. Kiitoksia niille hallituksen jäsenille, ketä tässä on mukana olleet tässä 6 vuoden tai reilu 6 vuotta, kun aloitin tavallaan tyhjästä kesken kokouksen. Siitä se lähti. Kiitoksia. Siis tämä 50 vuottahan on todella pitkä aika, vaikka se on myös lyhyt aika. Ja seuraava 50 vuotta odottaa varmasti sitten edessäpäin. Tässä kohtaa täytyy kyllä sanoa, että ollaan ylpeitä tästä upeasta Uudenmaan piiristä, lukemattoman upeista yhdistyksistä.
Piiri jatkaa matkaansa, tulee uusia jäseniä, toivottavasti nuorempaa väkeä nykyisten lisäksi. Sitten meidän täytyy aina tämmöisessä kohdassa, kun pidetään juhlaa, niin muistaa se, että me tunnetaan myös syvää kiitollisuutta heitä kohtaan, jotka ovat toimineet, jotka ovat jo poistuneet meidän riveistä. Eli juhlakansa, Anssi myös sieltä liitosta, UKK-instituutti, Pirkkolahti, esiintyjät, yhdistysten edustajat, kaikki, niin lämmin kiitos, että olette kokoontuneet tänään juhlimaan Uudenmaan piirin 50-vuotistaivalta. Tässä kohtaa syksyä toivotan kaikille hyvää syksyn jatkoa. Kiitän yhteistyöstä ja toivon, että tapaan ihmisiä jatkossakin erinäköisissä yhteyksissä. Päätetään juhla mihinkäs muuhun kuin uusmaalaisten lauluun. Kaikki esiintyjät ja laulajat, jos tuutte tänne lavalle vielä, niin saadaan oikein homma kunnolla käyntiin. Maat on mainiommat, letreämmät.